Rakkaat ystävät, toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi 5. Tampereen järjestettävään sateenkaarimessuun. Kuten olemme varmasti kaikki huomanneet, luoja on suonut meille kauniin uskoaisen syksyn. Ja olen tuo syyskuun viimeinen, ainakin lämmin lahja keskellä syksyä kuulla. Ensimmäisestä sateenkaarimessusta on pian vierähtänyt jo vuosi. Minulle nämä messut ovat olleet voimattomia ja tärkeitä paikkoja elämässä, pysähtyä rauhoittumaan ja kuuntelemaan taivaallisena sanaa ja omaa sisintää. Usein arjessa on liian kiire ja näille tärkeitä asioita ei muista jättää aikaa. Nyt olemme kuitenkin kokoontuneet taas yhdessä tänne nauttimaan virvoittavasta messuhetkestä. Tänään messuun liturgina toimii Antti Kölkkä ja saarnaajana Lari Junkkari. Kantoreina ovat Anna Ahova ja Anssi Tyykkönen. Lisäksi meitä on Tampereen Setan hengellisestä ryhmästä vapaaehtoisia toteuttamassa messua. Messun jälkeen on tarjolla kirkkomenet ja pullat. Tervetuloa nauttimaan myös niistä ja hyvästä iltuseurasta niiden parissa. Seuraava ja samalla tämän vuoden viimeinen sateenkaarimessu pidetään 19.11. Finlaysonin kirkosta. Tervetuloa mukaan myös silloin. Amen.
Pyhän Hengen. Olkoon Herra teidän kanssa. Hyvät ystävät, meitä on kaikkia ihmisiä, olemme kotoisin idästä tai lännestä, pohjoisesta tai etelästä. Elämmekö vuorilla tai Alankomailla? Elämmekö merellä tai sisämaassa? Kaikkia meitä yhdistää se, että me olemme kovin kaukana unelmastamme. Kovin kaukana siitä, millaisia ihmisiä tahtoisimme itse olla tai millaisiksi Jumala on meidät alkuaan luonut. Sen tähden me aloitamme tämänkin Jumalan palveluksen hiljentymällä synnintunnustuksen sanoilla. Taivaallinen Isä, sinä loit tämän maan, sen kasvit ja elämät, iloksi itsellesi ja ihmisille. Sinä uskot haltuumme hyvän maailman, mutta me olemme kääntyneet sinua vastaan. Me olemme ajaneet teoillamme koko luomakunnan kuoleman tielle, ja nyt näyttää siltä, että kaikki mihin koskemme menee rikki. Isä, me tunnustamme, että olemme voimattomat katkaisemaan tuhon kielen. Usein silloinkin, kun tiedämme, mitä elämän suojelumiseksi pitäisi tehdä, me emme muuta suuntaa. Me kulutamme yli kohtuuden ja anastamme leivät tulevilta sukupolville, joita meidän tulisi rakastaa kuin itseämme. Ahneus ja välinpitämättömyys riivaavat meitä joka päivä. Isä, anna meille anteeksi. Vapauta meidät tuhoavasta käyttäytymisestä ja sytytä meissä rakkaus, joka ohjaa oikeisiin tekoihin kaikkia muutoksia. Kaikkivaltias, armollinen Jumala on suuressa rakkaudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja auton. Johanneksen evankeliumi sanoi, Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kuulemme psalminsa. Sinä pelastit minut kuolemasta. Et antanut jalkani astua harhaan. Sinä olet suuri ja teet ihmettekoja. Sinä yksin olet Jumala. Herra, neuvo minulle tieto, että noudattaisin sinun totuuttasi. Paina sydämeeni syvälle pyhä pelko nimeäsi kohtaan. Herra, minun Jumalani, sinua minä kiitän koko sydämestäni. Iäti minä kunnioitan nimeäsi. Sinun hyvyytesi on suuri. Sinä nostit minut tuonelon syvyyksistä. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Sinä pelastit minut kuolemasta, et antanut jalkani astua harhaan.
Rukoilemme. Hyvä Jumala, ikivanhassa Raamatun kertomuksessa olet ilmaissut meille, että sateenkaari on tärkeä merkki. Se on merkki siitä, että sinä et ikinä perinteisesti häviä. Toivon merkkiä nousta tämän maailman taivaan. Näytä pimeyteen valoa. Anna lohtusi niille, jotka ovat lohtua vai. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristus, meidän perheemme. Tämän jälkeen kuulemme ensimmäisen Raamatun luvun. Jobin kirjan 19. luvussa. Minä tiedän, että lunastajani elää. Hän sanoo viimeisen sanan maan päällä. Ja sitten, kun minun nakkani on hiekkaleena ja lihani on ristetty irti, minä saan nähdä Jumalaa. Saan katsella häntä omiin silmiin ja silmäni näkevät. Hän ei ole minulle ollut. Tätä minun sydämeni kaipaa.
Tämän jälkeen kuulemme toisen lukukappaleen. Toinen kirja korintolaisille 4. luvusta. Tänä aave on meillä saliastioissa, jotta nähtäisiin tuo valtavan voiman olevan peräisin Jumalasta, eikä meistä itsestämme. Me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa. Neuvottomia, mutta emme toivottomia. Vainottuja, mutta emme hylättyjä. Maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Me kannamme aina ruumiissamme Jeesuksen kuolemaa, jotta myös Jeesuksen elämä tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Me tosin elämme, mutta meidät annetaan Jeesuksen tähden alituisesti alttiiksi kuolemalle, jotta myös Jeesuksen elämä tulisi näkyviin kuolevaisessa ruumiissamme. Meissä siis tekee työtään kuolema, mutta teissä elämä. Meillä on sama uskon henki, josta on kirjoitettu. Minä uskon ja siksi puhun. Niin mekin puhumme, koska uskomme. Me tiedämme, että hän, joka herätti kuolleista Herran Jeesuksen, herättää Jeesuksen tullessa meidätkin ja tuo meidät eteensä yhdessä teidän kanssa. Jeesuksen nimeen. Nousemme nyt kuulemaan tämän messumme evankeliumitekstiä, joka on itse asiassa huomisen sunnuntai-evankeliumiteksti. Huomenna on 17. helluntain jälkeinen sunnuntai. Ja tämä evankeliumiteksti on Johanneksen evankeliumiluvusta 11. Martta sanoi Jeesukselle, Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Mutta nytkin tiedän, että Jumala antaa sinulle kaiken, mitä häneltä pyydät. Jeesus sanoi, veljesi nousee kuolleista. Martta vastasi, tiedän kyllä, että hän nousee viimeisenä päivänä ylösnousemuksessa. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minun saa elää, vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minun, ikinä kuole. Uskotko tämä?
Uskon, Herra. Martta vastasi. Minä uskon, että sinä olet Messias, Jumalan poika, jonka oli määrä tulla maailmaan. Tämän sanottuaan Martta palasi kotiin, kutsui sisartaan Mariaa ja sanoi hänelle kahden kesken, opettaja on täällä ja kutsuu sinua. Kuullessaan sen Maria heti nousi ja lähti Jeesuksen luo. Ehdittyään sinne, missä Jeesus oli ja nähtyään hänet, Maria vaihtui hänen jalkoihinsa ja sanoi, Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Kun Jeesus näki itkevän Marian ja hänen kanssaan tulleet juutalaiset, jotka heti itkivät, syvä liikutus valtasi häntä ja hän kysyi, missä hänen haukansa on. Herra, tule katsomaan, ja vastasi. Jeesus itki. Juutalaiset sanovat, katsokaa kuinka rakas Lasarus hänelle oli. Mutta jotkut heistä sanoivat, kun hän pystyi avaamaan sokean silmät, eikö hän myös olisi voinut estää Lasaruksen kuoleman. Järkyttyneenä Jeesus tuli haudalle. Se oli luola, jonka suulla oli kivi. Ottakaa kivi pois, käski Jeesus. Mutta Martta, vainajan sisar, sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo. Hän on siellä ollut nyt 4 päivää. Jeesus vastasi, eikö sanonut sinulle, että jos uskot, saat nähdä Jumalan kirkkaan? Kivi otettiin pois. Jeesus kohotti katseensa ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua siitä, että olet kuullut minua. Minä kyllä tiedän, että sinä kuulet minua aina, mutta minä sanon tämän näiden ympärilläni seisovien ihmisten tähden, jotta he uskoisivat sinun lähettäneen minua. Tämän sanottuaan Jeesus huusi kovalla äänellä, Lasarus, tule pois. Silloin kuollut tuli haudasta, jalat ja kädet siteissä ja kasvot hikiliinan peittäminä. Jeesus sanoi, päästäkää hänet siteistä ja antakaa hänen mennä. Amen. Minusta tuntuu siltä, että voisimme nyt hetken aikaa istua ihan hiljaa. Antaa itsellemme pikkusen aikaa tunnustella, miltä tuntuu olla tässä messussa. Me ollaan jo veisattu virsiä ja kuultu Raamatun tekstejä ja me olemme rukoilleet, nähneet toisemme ja kuulut ovat soineet. Ollaan vaan hiljaa. Siitä, mitä on noussut sisälläni esiin näiden tämän messun Raamatun tekstien äärellä. Minulle kävi vähän niin kuin kuvasit tuossa tervetuloa-sanoissa, että sateenkaarimessut ovat niin kuin voimistaneet ja elävöineet. Ne ovat olleet sellaisia suunneja. Ja tuollaisen voimistumisen ja elävöitymisen tunteena koin, kun olin näiden tekstien äärellä. Jota olemme kaikki kuulleet. Ja pikkusen viittaan ihan jokaiseen tekstiin ja tietysti sitten ennen kaikkea tuohon evankeliumin tekstiin. Psalmissa sanottiin Jumalasta, sinä olet suuri ja teet ihmettekoja. Usein meillä ihmisillä kuitenkin on pikemminkin toisenlainen kokemus. Eihän tässä hirveästi ihmeellistä ole ja ihmeitä tapahdu. Harmaata arkea ja sitä samaa puurtamista. Näitä mennään. On se ihmisen kokemus. Missäs ne ihmeet oikein on? Ja kuitenkin, kyllähän niitä ihmeitä tapahtuu. Monenlaisia ihmeitä. Isoja ihmeitä ja pieniä ihmeitä meissä ja meidän ympärillä. Eikö niin? Jos mä ryhtyisin haastattelemaan teitä, niin jokainen kertoisi asioista, joissa on tapahtunut ikään kuin ihme.
Ja moni voisi sanoa, että on sellainen tuntuma, että hyvä Jumala on ollut mukana ihmeellisellä tavalla monessa elämänkäytössä. Kysehän ihmeiden kohdalla on usein siitä, näemmekö me ne asiat, jotka ovat ihmeellisiä meissä. Kyky on siis näkökyvys. Me ollaan monta kertaa harvinaisen onnistuneesti sokeita, henkisesti ja hengellisesti sokeita. Ja ehkä se, että tulemme yhteen messuun, on aivan silmien räpsäyttämistä auki. Tavallaan messu voisi elävöittää meissä näkökykyä, näkemään niitä ihmeitä, joita Jumala tekee. Ja Jobin kirjan teksti taas heitti esiin ihmeistä suurimman, ihan mahtavat sanat siellä. Minä saan nähdä Jumalan, saan katsella häntä omiin silmiin ja silmäni näkevät. Hän ei ole minulle outo. Tätä sydämeni kaipaa. Aivan mahtavat sanat. Saan nähdä Jumalan. Saan katsella häntä omiin silmiin ja hän ei ole minulle outo. Niin tapahtuu kerran, me tässä nyt sanomme. Joskus tuolla puolen toisessa todellisuudessa, näinhän me olemme oppineet. Sitten kerran kasvoista kasvoihin saamme nähdä. Mutta Jumalan katselemista saamme harjoittaa jo tässä. Messuhan on sitä, että me tulemme ja yritämme katsoa Jumalaa sillä keinoin, kuin se on mahdollista. Jumala on outo. Jumala on mysteeri, Jumala on salaisuus. Ja samalla kun hän on outo, mysteeri, salaisuus, hän on tuttu ja lähellä. Täällä sisimmässä me tiedämme, asuu Jumala. Me voimme katsella Jumalaa myös toinen toisessamme. Kun minä katson nyt tätä joukkoa, niin minä katselen Jumalaa. Meissä Jumalan kuvissa hän on nähtävissä. Jumalan palvelusmessu on aina ilmiasu siitä, että sydämemme kaipaa Jumalan kohtaamista. Jälleen kerran me sitä outoutta murennamme pikkuisen rapsutamme outouden verhoa pois ja saamme jotakin nähdä ja katsoa. Ja sitten kerran saan nähdä. Ja hän ei ole outo ollenkaan. Ja sitten toisessa tekstissä apostoli puolestaan puhuu jokaiselle, siellä on nämä mahtavat kohdat, jokaiselle, joka tuntee olevansa ahtaalla. Jokaiselle Jumala haluaa puhua, joka on neuvoton, painottu, maahan lyöty. Näitä sanoja Paavali kirjoittaa. Me jollakin tavalla jokainen tiedämme, mitä nämä sanat tarkoittavat. Ahtaalla, neuvoton, painottu, maahan lyöty. Jokaisella on jotakin kokemusta tästä. Kellä enemmän, kenellä vähemmän. Ja kun katsomme sitten itsemme ulkopuolelle, me näemme, että nämä ovat maailmanlaajoja sanoja. Tänä päivänä on ihmisiä, jotka ovat valtavasti enemmän ahtaalla kuin kukaan meistä. Valtavasti enemmän neuvottomia, painottuja, maahanlyömiä. Ja tähän neuvottomuuteen, tähän avuttomuuteen tulee tuo sana, joka tuntuu aivan mahtavalta. Paavali kirjeessään sanoo, että umpikujat avautuvat, toivo syttyy, emme olekaan hylättyjä tai tuhoa kohti kulkemassa. Ja tässä minun mielestäni on meidän jokaisen tehtävä. Jokaista meitä kutsutaan umpikujien avaajaksi, neuvonantajaksi toisillemme. Meitä jokaista kutsutaan nostamaan ylös. Ja tässä on kirkon ja seurakunnan tehtävä. Ja jos kirkko ja kun kirkko ja seurakunta haluaa olla uskollinen tälle, niin me tarvitsemme, me näemme tehtävä. Ja tehtävä on ja paikka.
Ja sitten evankeliumiteksti. Tekstin kertomuksessa, siinä tapahtumassa, josta tuo vanha teksti kertoo, siinä on läsnä suru, siinä on läsnä itku. Siinä tapahtumassa tässä tekstissä haisee. Siellä on hajuja. Se ei ole lähtökohtaisesti edes sillä lailla kaunis kertomus. Joku on kuollut, ihmiset ovat surunvaltaavia. Jeesus itkee. Ja kuitenkin tuon evankeliumitekstin viesti on sanoissa usko, elämä, vapaus ja ilo. Jeesus saapui tuossa ystäviensä Martan, Marian ja Lasaruksen kotiin, niin kuin hän oli monta kertaa kuullut. Ja aina oli ollut mukava iltahetki. Oikein kuvittelen Jeesusta oppilaineen sitten istumassa Martan ja Marian ja Lasaruksen taussa. Hyvää ruokaa paljon, hyvää kiinniä ja viisasta puhetta. Näin oli tapahtunut monta kertaa. Mutta ei tänään. Ei tänään. Ei tuota illan istujaista. Lasarus on kuollut 3 päivää aikaisemmin. Me tiedämme eräästä toisesta kertomuksesta, että Jeesus oli keskustellut Martan kanssa keittiöasioista joskus. Montako ruokalajia tarvitaan ja minkälaista puuhaa pitäisi keittiössä tehdä, mutta nyt ei puhuta keittiöasioista, vaan puhutaan jostakin muusta. Nyt on kyse elämästä ja kuolemasta. Ja mitä me kuulemmekaan? Tuo Martta, jota aikaisemmin on moitittu ruokahössäämisestä, onkin nyt uskontodistaja. Martta sanoo, minä uskon, että sinä olet Messias, jonka oli määrä tulla maailmaan. Se on minusta joskus hauskaa, että me olemme vuosisatojen ajan hehkuttaneet kirkoissa Pietarin tunnustusta, jossa hän kysyttäessä sanoo, on saman asian, että Jeesus on Messias. Martan uskon tunnustus on jäänyt sivuun, niin kuin usein kirkon historiassa on käynyt naisten kohdalla. Ja kuitenkin Martta sanoo yhtä vahvasti, yhtä upealla tavalla kuin Pietari, sinä olet Messias, jonka oli määrä tulla maailmaan. Toinen asia, joka tuon Martan tunnustuksen ohella hyppäsi esiin minun mieleeni, tuo lause, Jeesus itki. Jeesus itki. Me tiedetään, että hänellä oli tunteita, totta kai tunteita. Hän suuttui. Hän heitteli pöytiä ympäriinsä, rahanvaihtajien pöytiä ja muuta. Joskus kaipaan sitä, että olisi ollut evankeliumissa lause, Jeesus nauroi. Kyllä hän on nauranut. Mitenköhän hän mahtoi nauraa? Olisi kiva tietää. Ja kuka oli 12 opetuslasten joukossa paras vitsinkertoja? Sitä en tiedä. Mutta tässä Jeesus itki. Minkä takia me itkemme? Mille me itkemme? Mille me olemme viime aikoina itkeneet? Itku on hyvä asia. Sitä tarkoittaa. Ja itku on hyvä asia silloin, kun itkemme jonkun rinnalla ja jonkun kanssa. Näin Raamattu kehottaa. Itkekää itkevien kanssa. Iloitkaa ja naurakaa iloitsevien kanssa. Mä ajattelen, että on hyvä, jos me itkemme tänäänkin maailman kärsimystä. Lähellä olevien ja kaukana olevien ihmisten kärsimystä. Se on tärkeää. Ja itkun jälkeen meidän on lyötävä nyrkkiä pöytään ja sanottava nyt riittää. On itkettävä sanottava nyt riittää. Johonkin on tultava muutos. Ja mikä se on? Se on meidän jokaisen sydän, jokaisen kohdalla. Mihin me haluamme muutosta? Edes pikkuista muutosta. Jotta maailmassa olisi vähemmän. Ja kolmas asia, joka puhuttelee tässä tekstissä, on vapaus, vapautus. Mahtavia lauseita. Ottakaa kivi pois. Tule ulos. Päästäkää hänet
Mikä näinä aikoina on minun hautani tai vankilani? Sitä voisi miettiä. Mikä on se ulostulo, jota tarvitaan? Mitkä asiat sitovat meitä? Miten siteet katkaistaan? Miten siteet aukaistaan? Ollaan hetken aikaa ihan hiljaa jälleen näiden asioiden äärellä. Mitä vapautusta minä tarvitsen? Mitä vapautusta sinä tarvitset? Jeesus on vapaa. Mitkä siteet minua sitten sitoo? Meillä on sama vapauttaja kuin Lasaruksella. Meillä on sama loputtaja kuin Martalla ja Martalla. Keskellämme on hän, Kristus, joka sanoi mahtavat sanat. Antakaa hänen mennä. Ihana evankeliumi. Antakaa hänen mennä. Hän antaa, niin kuin Lasarukselle, hän antaa meille luvan ja rohkeuden mennä ja tulla ja olla. Vapaasti kuin tuuli, josta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Näin Jeesus kuvaa hengestä osallista. Hengen osallista. Antakaa hänen mennä. Paavali sanoi kirjeessään, jonka kuulin äsken. Minä uskon ja siksi puhun. Me uskomme ja nyt me puhumme uskontunnustuksen sanoja. Minusta uskontunnustus on ihanan, likiarvoisesti oikean suuntainen ilmaus Jumalan todellisuudesta elämässä. Joten yhdessä se nyt sanotaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas kuonemaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
hiljennymme rukoilemaan yhteisten asioiden puolesta. Rukoilemme. Rakas Jumala, kiitos kun saamme kokoontua tähän messuun jo 5. kerran. Kiitos, että sateenkaarimessun toiminta on alkanut vakiintua. Anna tämän messun koskettaa ihmisiä. Saatamme nämä rukoukset luoda sinun kuultavaksesi. Kiitos niistä, jotka elpymisestä huolimatta uskalsivat tulla. Rukous niiden puolesta, jotka eivät uskaltaneet tai päässeet tänne. Auta heitä, jotka kamppailevat uskon ja seksuaalisuuden tai sukupuolisuuden välillä olevan ristiriidan kanssa. Muistuta meitä kaikkia Jeesuksen armosta. Auta meitä näkemään lähimmäisten hätä ja olemaan aidosti läsnä ja hyväksymään heidät omina itselleen. Kiitos. Kiitos 4 vuodenajasta, kauniista syyspäivistä ja lähimmäisistä ja arkienkeleistä, jotka kulkevat vierelle joka päivä. Auta heitä, jotka tekevät seksityötä. Sinä näet kaikki ongelmat, joiden kanssa ne kamppailevat. Rukoilemme jaksamista, rohkeutta ja voimia ylieksytyille. Suojele kodittomia ja keriläisiä Suomessa ja maailmalla. Auta taloudellisessa ahdingossa olevia. Luo perheisiin yhteenkuuluvuutta ja tuo lasten ja vanhempien välistä vuorovaikutusta. Auta yksinäisiä löytämään läheinen. Kiitos kun kuulet meitä.
Olkoon Herra teidän kanssanne. Ylennetään sydämme. Kiittäkäämme Herraa, Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä ja kaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän oli keskellämme kuuliaisena tahdotasi ja hänen teoissaan tuli ilmi sinun kirkkautesi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistysenkelien ja kaikkien pyhien. Hyvä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hyvä luotuisi synnin ja kuoleman valtaamaan meidän ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meitä. Kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut hänen täydellisellä puhutaan Kristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän päivän. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, ilmasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökkää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, että se minun puolestani. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää minun muistoksi. Kun kuolemme yhteen ääneen, niin kuin Herramme Jeesus Kristus on meidän opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakunnasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä
sanoit, niin kerron, että täällä on saatu myös proteiinitonta leipää, että joka sitä tarvitsee, niin vähän vihjaksi leipää ja opille. Ja sitten me kauan sanoin, että tulkaa, sillä kaikki on valmiina. Meidän Herramme, Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, jättäköön meidän ruumimme ja siirtymme iankaikkiseen elämään. Jäämme nyt Herran rauhaan. Rukoile. Hyvä Jumala, me kiitämme sinua ehtoosin lahjasta. Kaikista niistä lahjoista, joilla meidän elämämme.
Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armoa. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauha. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen